koska vesi liikkeelle jostain pikkasen päälle 36-vuotiaisesta 2 tahtivuotiaista. Ja sitten lähteneet mukaan tähän kilpailutoimintaan. Eriksellä 36-vuotiaisella mutta sen jälkeen sitten varsin menestyksekkäästi lähteneet. Tuossa retorivisessa silloin Markku Lopponen voitetaan silloin 27 Markko Rinteelä. Ja sitten tulee varmaan 27 Osmokin Vartti. Eli näillä herroilla nyt sitten ollaan oma tämä järjestys. Ja silloin numero 10 Markku Lopponen on numero 27 Markko Rinteelä. Ja sieltä numero 10 Markku Loponen tulee tulemaan paikalle ja onko se näin, että Markku Loponen lähtee tuolta Vaalulta liikkeelle. Kyllä se näin vaan on, että Markku Loponen ja seura tällä herralla koko moottorikerhoon viereensä sitten numero 14 Jarmo Malinen Ducati 944. Siellä on sitten numero 167 Markko Rinteelä ja etuisesti löytyy myöskin sitten 27 Osmo Vartti. Toinen rivi. Siellä on 4 numerolla Ankka Westerinen ja sieltä löytyy numero 60. Ja se on Pussi Luoma Hietolaikallaan. Ja nyt on punalippu poistuu. Ja välinen starttiin ja näin ei ole Markku Loponen mennä ensimmäiseen kaarteen. Toivotaan mennään viilettää tässä vaiheessa. Ja 50-vuotiainen Kreidler tulossa myöskin kohden Lemminkäistä. Ei se nyt paljon olla jääty, jonkun verran. Laitellaan kumminkin, että kuutioita on 50, eli mopomoottorilla tulee tonnisten perässä sitten mennään. 14 Jarmo Malinen. Se on jäljessä. Markku Loponen 23 on Markko Rinteelä. 4 Harri Vattunen, 7 on Juho Uusari. 8 tulee nyt Jari Suominen. Sitten tulee Harri Asmaniemi 9. 10 on Väriruut, 11 on Harri Loponen. Sitten täällä tulee Kraivominen. Ja sitten sieltä tulee punainen pyörä Helka Airbakki. 3,5 kuljettajana Harri Asmaniemi. Harri Asmaniemi. Monen vuoden toiminut Petti Pakkulan Purkki Orjala. Siinä on 323 Hannu Väriruut 11 on Harri Loponen 2-tahtisellaan. Ja Harri Loponen on ilmoitti, että nyt kolmantena ja Markku Loponen sitten tällä hetkellä 4. Jarmo Malinen ylhäisessä yksinäisyydessä, mutta reilussa johtoasemassa tällä hetkellä. Ja sitten tulee Antero Westerinen. Meillä on varmaan 2. Antero Westerinen kumminkin 2. Sitten 3. sijassa on tällä hetkellä Markko Rinteelä. On sitten Markku Loponen.
Kaima Uusari 45. Harri Lahtinen 7. Harri Lahtisen numerosta 88, 8. Jari Suominen. Ja sitten sieltä pitäisi tulemaan punainen pyörä numero 4, eli Aarmankin 3,5 sekuntia. Ja sieltä sitten tulee voittaja, jossa on 14 numeroita väliä. Ja Aspanilla Vippalle seuraava pyörä. Voittajana maalissa Jarmo Malinen. Ja reiluun voittoon kurvailee Jarmo Malinen tuo tämän Ducatinsa reiluun voittoon. Ducatin 944 pyörä ja reilu voittaja Jarmo Malinen. Ja Jarmo Malisen Antero Westerinen 3. Marko Rinteelä. Marko Rinteelä siellä pääsi melkoisen lähellekin Antero Westeristä ja niin